Tervetuloa Jukka Leskelä, toimitusjohtaja Energiateollisuudesta tänne ProCoach Futures-haastatteluun. Kiitos. Mennään heti asiaan ja kysyisin sulta tästä energiamurrosteemasta vähän tarkemmin, että Euroopassa ylipäätään maailmassa halutaan päästä tämmöiseen niin kuin päästöttömään energiatuotantoon ja samalla meillä on sitten nämä hiilidioksidipäästöt kovassa kasvussa ja energiateollisuushan on nyt sitten toimiala, joka isolta osaltaan voi omalla toiminnallaan tietysti sitten investoijien tuolla tähän vaikuttaa. Niin miten EU-tasolla päätettävään päästöttömään tuotantoon ollaan nyt sitten pääsemässä ja minkälainen tämä aikaikkuna on ja onko Suomi tässä nyt jonkunlainen mallimaa? Mallimaa on ehkä vähän semmoinen sana, että ei tämä ole mikään niin kuin kauneuskilpailu, vaan tämä on enemmänkin sellainen, että siirrytään uuteen energiajärjestelmään ja ne, jotka sinne hyvin selviävät, niin saa sitten monia hyötyjä. Mä ainakin itse ajattelen näin, että me saadaan semmoinen energiajärjestelmä, joka on kestävä, jota ei fossiilipolttoaineiden hintamuutokset heiluttele, joka on varma ja houkuttelee sitten Suomeen investointeja. Kyllä meillä niin kuin kirittävää maailmana on, että me tämä ilmastonmuutoksen kanssa ollaan niin kuin oikea-aikaisesti. Ja sitten se toinen puoli sitä asiaa on se, että muutostakaan ei voi tehdä niin kuin ihan kertarysäyksellä, että sekin etenee ja vie aikansa. Ja on niin kuin ymmärrettävä, että se vähän kestää ja se on siedettävä. Eikä se ole ihan vuodesta kahdesta, viidestäkään vuodesta kiinni nyt tämän ilmaston kannalta. Joo. Miten arvioisit sitten sitä, että onko nyt erilaiset polttotekniikat tulossa tässä aikaikkunassa 2035 semmoiseen tiehaaraan, että tämmöinen niin kuin erilaisten jakeiden polttaminen energiantuotannossa niin tulee vähenemään? No varmasti polttaminen ylipäätään vähenee. Eli hiilestä, öljystä, maakaasustakin niin kuin aika paljon kuitenkin luovutaan. Että meille tulee näitä polttoon perustumattomia teknologioita paljon tähän järjestelmään. Ja se polttaminen vähenee myös siihen liikenteessä, että polttomoottorit yksinkertaisesti niin kuin on väistyvä teknologia liikenteessä. Varsinkin henkilöautoliikenteessä, mutta näyttäisi siltä, että aika monessa muussakin liikenteessä polttomoottorit vähenee. Et joka vuosi tuntuu, että tulee niin kuin sellaiset asiat, mitkä muutama vuosi sitten näytti ihan hulluilta ja mahdottomilta, niin kuin vaikka raskas kuorma-autoliikenne, kumipyöräliikenne, niin nyt on ihan vakavia aikomuksia viedä sähkölle sitäkin. Miten meidän kansantalous kestää tämän? Et onko teillä arviota energiateollisuudessa siitä, että me tarvitaan latausverkostoa, me tarvitaan akkuteknologiaa, niin miten tavallaan te olette arvioineet tämän murroksen hintaa koko kansantaloudessa, että päästäänkö me sinne? No mä luulen, että semmoista ei kukaan pysty ihan niin kuin tarkasti laskemaan, että mitä maksaa ja se on siitä laskentatavasta kiinni. Aika paljon maksaa se, että fossiilista energiaa koko aika ostetaan. Jos ajattelee kansantalouden näkökulmasta, niin todennäköisesti meillä niin kuin enemmän tästä energiarahasta pyörii täällä omassa kansantaloudessa tulevaisuudessa kuin aikaisemmin. Vähemmän täytyy sitten lähettää rahaa sinne niille, jotka lähettää meille sitä fossiilista energiaa. Joka tapauksessa niin kuin voimalaitoskanta, autokanta, mikä tahansa rakennusten lämmitystavat, niin joka tapauksessa niihin aina joka vuosi investoidaan aika paljon. Ja ne lisäinvestoinnit, mitä tämä vaatii, niin ei ole ihan kauhean isoja. Että näyttäisi siltä, että esimerkiksi energian sektorin osalta, jos mä puhun tästä tuotannosta ja sähköstä ja kaukolämmöstä, niin se investointimäärä ei tarvitse kasvaa. Miten tämä pientuottajan rooli nyt energiateollisuuden näkökulmasta niin tulee sitten huomioon otetuksi? Tämä järjestelmä monimuotoistuu monella tavalla, eli meillähän kehitys on jo hyvin vahvasti mennyt siihen suuntaan, että kotitaloudet, pienyritykset investoivat tähän energiajärjestelmään. Kun aikaisemmin se järjestelmä oli niin, että meillä on joku tuotantoyhtiö, joka siihen tuotantoon, ja sitten on verkkoyhtiö, joka siihen verkkoon investoi. Ja sitten lähetetään ikään kuin sitä energiaa
ja laskuja asiakkaalle ja sitten se ollaan tyytyväisiä, kun se asiakas maksaa sen laskun ja se on niin kuin ainoa, mikä toiseen suuntaan liikkuu raha. Eli nämä on yhtäkkiä energiajärjestelmiä itsessään, nämä kotitaloudet ja yritykset. Ja tämä on ihan upea juttu. Kysymys tavallaan, mikä tästä syntyy, on sitten se, että miten nämä järjestelmät ja sitten tämä keskitetty järjestelmä, jota tosi paljon tarvitaan, niin miten ne kommunikoi yhteen. Ja nämä on just niitä elementtejä, joissa tavallaan syntyy sitä uutta liiketoimintaa, on uusille yrityksille tilaa ja uudelle työlle myöskin. Mitkä on semmoisia suomalaisia energian vientituotteita, joilla me sitten voitaisiin auttaa tässä ilmastokysymyksessä myös muita sitten maita tai yrityksiä investoimaan? Tämä energiajärjestelmän ohjaaminen, on se sitten siellä kotitaloustasolla tai on se siellä niin kuin järjestelmätasolla, niin se on avain sille, että me onnistutaan tässä järjestelmässä. Se voisi olla ainakin semmoinen alue, missä me ollaan vahvoilla. Toinen on sitten, käytetään semmoista hyvin niin kuin virkamiesjargonia tai poliittista sanaa kuin sektori-integraatio, joka tarkoittaa sitä, että lämmön energiajärjestelmä, sähkön energiajärjestelmä, liikenteen energiajärjestelmä, teollisuuden energiajärjestelmä, niiden täytyy vuorovaikuttaa paremmin, jotta me saadaan tämä järjestelmä hyvin toimimaan. Eli välillä täytyy sähköä muuttaa lämmöksi ja pitää varastoida kaasuksi ja miten liikenne ladataan ja muuta. Suomella on ihan valtava osaaminen tässä niin kuin teollisuuden ja yhdyskuntien energiajärjestelmien nivomisessa yhteen. Me ollaan tosi hyviä sillä alueella. Mitkä olisivat ne keskeisimmät toimet, joita nyt päättäjiltä odotetaan, että tämä hyökkäyssodasta johtuva energiamarkkinan sekoittuminen saataisiin niin kuin ratkaistua niin kuin Suomessa ja Euroopassa? Meillä on kahden tyyppinen kysymys. Toinen on se energian riittävyys ja toinen on sitten energian hinta. Ne kytkeytyy tietysti toisiinsa, jos riittävyys on heikko, niin hintakin on korkea, mutta viime kädessä täytyy varmistaa se, että energia riittää. Ja siihen on mun mielestä Suomessa nyt ihan kohtuullisesti reagoitu, eli meillä keväällä hallituskehysriihessään niin teki toimenpiteitä, josta yksi on muun muassa se, että tulee tämä LNG-terminaalilaiva, joka tuo sitten nesteytettyä maakaasua tai johon voidaan varastoida nesteytettyä maakaasua ja syöttää sitten meidän järjestelmää, eli huolehditaan, että kaasu riittää Suomessa. Ja meillä on tehty aika hyviä päätöksiä. Aikanaan nyt valmistuu Olkiluodon ydinvoimalaitos ja eli paljon tuulivoimaa, eli me saadaan niin kuin uutta sähkön tuotantoa. Se auttaa meitä tässä sähkön riittävyydessä. Jos jokaisen maan poliitikot katsoo vain omaa maatansa, niin tästä ei tule hyvä. Et Suomen sähkön varmuus on Ruotsissa ja Virossa ja Norjassa. Sitten se hintakysymys on niin kuin tietyllä tavalla vähän erityyppinen. Siihen liittyy se markkinan hyvä toiminta. Mutta siellä on niin kuin lyhyen aikavälin toimet on vaikeita. Siinä on tärkeää, että niille kotitalouksille, joilla se hinta nousee tosi paljon tai jotka ei pysty laskuistaan selviämään, niin ne täytyy pitää mukana. Siellähän tarvitaan sitten valtion tukea. Yhtiöiden puolelta aika monet yhtiöt on koettanut hinnoitella sitten omalle alueelle edullisempia hintoja tai tehdä jotain semmoisia toimenpiteitä. Vähänkin pidemmällä aikavälillä niin oleellista on se, että me saadaan niitä investointeja lisää, koska tämä energiakriisi, hintakriisi, se alkoi siitä, kun Venäjä alkoi pelata tuon maakaasun kanssa ja sitten kun tuli tämä hyökkäyssota, niin se venäläinen energia poistui markkinoilta. Mutta se kriisi ei lopu siihen, että tulee rauha Ukrainassa, vaan se loppuu siihen, että me päästään irti tästä fossiilisesta energiasta. Hallitus on tehnyt tietynlaisia arvonlisäveropäätöksiä, on tullut kotitalousvähennystä, energiavähennysmuotoon ynnä muuta, niin onko nämä riittäviä nämä kaikki toimet? Tämä on todella iso ja hankala kysymys, että jos sähkön hinta nyt monilla viisinkertaistuu, jollakin ehkä kymmenkertaistuu, niin kyllä ne on niin isoja nousuja, että siellä niin kuin semmoisetkin kotitaloudet, joilla on ollut aivan vakaa talous, niin voi joutua tosi niin kuin tekemään tosi isoja valintoja siihen, että mihin ne niin kuin energiaa käyttää. Ja vähän pelkään, että tässä voi lähteä sellainen kierre, että jos ihmisellä menee kaikki raha siihen energialaskuun, niin sit käytetään vähemmän palveluja ja sit palveluelinkeinoissa niin kuin heikkenee näkymät. Ja sit jos meillä tulee sitä kautta taas lomautuksia tai työttömyyttä, niin se on niin kuin hyvin huono skenaario. Sitten on taas enemmän niitä ihmisiä, joilla on vaikeuksia maksaa niitä energialaskuja ja sitten ajaudutaan toimeentulotuen piireihin. Tätä skenaariota pitäisi niin kuin
pyrkii yhteiskunnan puolelta kaikin tavoin välttämään. Me halutaan ainakin olla energia-alanakin miettimässä niitä ratkaisuja. Miten ottaisit kantaa tähän pörssihintamekanismiin vielä, että kun sähkön hintahan nyt määräytyy siellä pörssissä ja sitten markkinatoimijat sitten arvioivat aina seuraavalle päivälle sitten sitä omaa tuotantoaan suhteessa siihen kysyntään ja sitten markkinat määrää sitten hinnan. Niin voiko tätä pörssihintamekanismia nyt tällaisessa kriisissä puolustaa enää mitenkään? Tämä mekanismi on ollut sama suunnilleen 25 vuotta, kun meillä on ollut tämä sähkömarkkina auki ja se on tarjonnut meille niin kuin valtavasti hyötyä, erityisesti suomalaisille. Että me ollaan niin kuin todella mittavasti joka vuosi hyödytty siitä. Ja vielä 2 vuotta sitten oli niin kuin historian edullisimmat sähkön hinnat täällä Pohjoismaissa. Se sama mekanismi tuotti ne halvat hinnat. Silloin oli se keskustelu, että pitääkö sitä järjestelmää muuttaa, koska ei enää energian tuottaminen kannata. Ja on ihan mahdollista, että olisi tehokkaampia tapoja hinnoitella tällaisessa tilanteessa sähköä kuin mikä tämä on. Mutta se, että me nyt tässä kauhealla vauhdilla koetettaisiin kyhätä ensi talveksi joku uusi sähkömarkkinamalli, niin siitä ei todennäköisesti tule hyvää. Minne syntyy ne uudet työpaikat ja kenelle niitä sitten on tarjolla? Mun mielestä on aika selvää, että niin kuin niissä tuotantolaitoksissa tulee olemaan niin kuin vähemmän ihmisiä töissä. Ja niitä tuotantolaitoksia, joissa on ihmisiä töissä, niin niitä on niin kuin vähemmän. Et meillä on enemmän sitten sellaista, jos ajatellaan vaikka nyt tuulivoima, niin siellä on paljon työtä, niitä pitää huoltaa ja tehdä monenlaista, mutta ei niillä laitoksilla niitä ihmisiä ole. Et meillä, mä uskoisin, että sen tyyppinen työ, joka liittyy sinne asiakaspäähän, niin se lisääntyy. Että ei lähetetä vain energiaa ja laskuja, vaan mennään ratkoon niitä niin kuin asiakkaan energiakysymyksiä ja tuodaan sinne teknologioita. Sitä investointityötä on paljon ja siellä on sitten niin kuin hyvin monenlaista työtä. Siellä on ihan maanrakennustyötä. Me viedään edelleen noita energiajohtoja tuonne maan alle kaapeliin. Siellä on tuulivoima-alueiden perustuksia, mitkä on paljonkin tienrakentamista. Ja tämän tyyppistä ja sitten sähkötyötä. Ja sitten on tietysti sitä niin kuin voimalaitoskomponenttien rakentamista siellä, missä niitä tehdään ja sitten sitä kokoonpanoa. Miten arvioisit näitä työehtoja tällä hetkellä niin energiateollisuudessa kuin Suomessa yleensä, että onko työehdot Suomessa liian kalliita suhteessa sitten energiateollisuudelle tai tälle ympäröivälle yhteiskunnalle? Mä ehkä osaan vastata siitä näkökulmasta, että se mikä on niin kuin arvokasta nyt ja vielä arvokkaampaa tulevaisuudessa on yhtäältä joustavuus siellä työmarkkinoilla. Eli voidaan niin kuin siirtyä tehtävästä toiseen tekemään erityyppisiä asioita ja sitten myöskin se osaamisen niin kuin ylläpito ja kehittäminen. Mä en ehkä näe, että ne on niinkään niinku niistä työehdoista sitten lopulta kiinni tämmöiset asiat. Et yhteistyöstä on varmasti kiinni, että työnantajat ja työntekijät pystyy niinku yhdessä määrittämään niitä osaamisia. Onko yleissitovat työehtosopimukset se suunta, jossa energiaturvallisuus pysyy vielä vai onko yrityskohtaiset sopimukset tulevaisuutta? Niin kauan kuin tämä nykyinen malli, jos tehdään toimiala kohtaisia sopimuksia, niin kauan kuin se pystyy tuottamaan sitä joustavuutta ja pitämään yllä sitä kehitystä, mitä yritykset tarvii, niin kauan kannattaa ehdottomasti olla niin kuin niissä. Et meillä ei ole yrityksillä mitään sellaista indikaatiota ollut, että ne haluaisi tästä jotenkin pois. Ja itse asiassa meidän työehtosopimukset tarjoaa enemmän joustoja kuin mitä yritykset ja työntekijät paikallisesti on niin kuin osannut ottaa käyttöön. Kiitos Jukka Leskelä haastattelusta. Kiitos.